Jaa, tässä ollaan nyt siinä tilanteessa, että tiskipöytä ja allas ovat täynnä likaisia tiskejä ja kone pitäisi täyttää. Meinaat sä tosiaan aloittaa noilla? Joo, mä ajattelin ladata nää tohon yläpesään. Taneli ja Tiitu siinä neuvottelevat, mitä tehdä seuraavaksi tässä tilanteessa. Näyttä olisi täällä ainakin 4. No jos ne mahtuu kaikki, niin... Jaa, itse lähtisin kyllä täyttämään ensin koneen alapesää. Jaa, päätös on näköjään tehty. Lähdetään nähtävästi kuitenkin yläpesästä. Miksiköhän? No, kartiolasit löytävät näköjään helposti paikkansa. Mites nää? Mutta sitten onkin jo vaikeampi tilanne. Minne laittaa nuo jälkiruokamaljat? Onpa todella vaikeaa, todella. Mahtuis tuohon yläpesään. Joo. Näitä on 4. Taneli miettii, laskee ja mittaa. Vaikea sanoa. Mä laitan tuohon. Hän aikoo laittaa näköjään nuo jälkiruokamaljat yläpesään. Mielestäni parempi vaihtoehto olisi ollut laittaa ne alas, mutta näin saadaan ehkä maljat määrämittaan. Näin se näköjään menee, kun sen osaa. Sitten onkin Tiitun vuoro. Hänen täytyisi nyt saada aamuinen puurokattila, perunakattila ja wokkipannu sopimaan alapesään. Siinä Tiitu hakee nyt suojaa wokkipannulla ja nojaa perunakattilalla. Hyvinhän se meni. Ja sitten tulee taas Tanelin vuoro. Nopeasti Taneli tekee ratkaisunsa. Hän päätyy kuitenkin poistoon. Oho. Lautaset mennä sunohtua. Hetkinen. Mitäs sä otit noin kattilat nyt pois? Tuo wokkipannu voi pesä vaikka käsi. Niin voi. Hän poistaa wokkipannun ja näin saadaan tilaa lautasille. Huhhuh, kyllä tämä on jännittävää puuhaa.